pallo? Kysy papalta. Pappa, Mitä? miksi tässä on pallo? Siitä saa nostaa sitä. Ai jaa. Tällainen. Kokeile. Kokeile nostaa. En jaksa. Yksisarvinen hakee oman kaverin. Ne leikki yhdessä. Nämä ovat isoja niin. Ja tekää musta. Hyvä. Tää viikko. Liian tassuttomat märät. Maankamaralla kirmaava Samppa oli toista mieltä. Minulle riittää lentemppuihin leija, hän totesi. Rikun haupädiin soitettiin. Siellä oli S-lentosisko. S:n koneeseen oli tullut vika ja hän tarvitsi ryhmähaun apua laskeutumispaikan löytämiseksi. Syöksä sä yleensä aamupalan kotona vai päiväkodissa? Kotona. Kotona. Syöksä sä päiväkodissa ollenkaan aamupalaa? Joo. Okei. Mä heiluttelen mun jalkoja. Onko nyt sopiva? Ei. Mihin sä? Liian lähellä. Se on aika tarkkaa. Onks nyt hyvä? Joo. Muista ottaa Heikki vitamiinis. Mummi ottaa vitamiinia. Ai miksi? Vitamiini on sitä varten, että pysyy terveenä. Ai miksi? Vitamiinit auttaa ihmistä pysymään terveenä. Ei kukaan. Täällä on vain tulipallo. Tarvitaan palomies. Mutta ei palomies auta yksisarvista, kun ei yksisarvinen auta muita. Täällä on vain tulipallo. Voi. Mutta Seija ja Pia ja Reino on hukassa. Täällähän ne on. Missä? Ne tuli kurkiksi.